No niin, täällä sitä ollaan jossain mettikössä. Varmaan tarkkasilmäiset tietää, kun on mun videota seuranneet, että täällähän kuvattiin se Jumala-video. Kun täältä tullaan. Kun täältä päin tullaan. Tästä jostakin kuvattiin, mistä me nyt se tehtiin. Ja kun, joo, täältä tultiin, me kuvattiin se, taas tallottiin se ensiksi. Se oli tässä jossakin kohdassa tallottiin se. Siinä oli, että tallotaan se voikukka, joka nauraa ja hymyilee. Ja sitten se tallottiin jossain tässä kohtaa. Se voikukka. Jossakin tuolta tultiin, tuolta käveltiin tänne. Sitten tuli se voikukka, joka tallottiin. Sitten tultiin tänne. Käveltiin tästä. Siitä on aikaa, kun se on kuvattu täällä. Olisiko ollut 2013, 2014, 2013, joskus silloin 12, silloin ennen kuin se tuli se tehtiin sitä tubettajadokumenttia Kiertolaran kansalaiset, ennen sitä. Mutta tässä sitä kuvattiin, tässä tultiin tänne, jos tarkkasilmäiset muistaa videolta, kun olette seuranneet, jotka on pitempään seuranneet. Uudet tilaajat ei varmaan tiedä, eikä Jonne tiedä yhtään mitään. Tossa on penkki, tähän tultiin ja tässä se tyyppi näytti tänne taivaalle keskaria ja sit se Jumala oli tuolta ylhäältä ja näytti sormelta soo, kun ei saa talloa voikukkia, niin sitten näytti sormella ja sit se näytti keskaria ja sit se näytti sormella tälleen, niin se ampui sen säteen tälleen ohi. Sit se osui siitä tyyppiä ja sit se lähti käveleen tonne päin. Se tyyppi hoiperteleen tonne noin ja... Joo, täällä. Sitä oli kuvattu tossa, tässä sitä on kuvattu, jos tarkkasilmäiset muistaa. Sen muistaa sen videon sitten, että se on tässä kuvattu. Joo, tällaisessa paikassa nyt on ja, mutta ei nyt ihan loppunut, mutta varotteli. Järkkäri varotteli multa, että akku loppuu, jos videota kuvataan, mutta kameralla voi ottaa kuvia. Se ei kuluta silloin akkua paljon, mutta jos mä kuvaan videoon, niin se kuluttaa paljon akkua. Ja täällä tuulee. Voin sanoa, että täällä tuulee. Voin sanoa, että tuulee. Tällaisessa mestassa meikäläinen nyt pyörii ja on. On tällä hetkellä. Tällä hetkellä tässä ja lenkillä siis. Lenkillä siis. Enkä edes muista, että kirppari aukeaa 11. Kello tulee ihan kohta 11, eli pääsee kirpparille käymään sitten siinä. Kun mä oon luullut aina, että se on 11, mutta se on viikolla 10. On tunnin aikaisemmin aukeaa viikolla. Viikolla ja... Tollasta. Sitten mä huomasin tästä, kun mä menin tässä, että mikäs täällä on. Täällä on tässä, onko täällä joku tehnyt itselleen majan? Tää jonkun maja. Joku on tehnyt majan tänne. Katsokaa nyt. Hyvin on laitettu risuja sillä, että saatu aika näyttävä maja sitten tehtyä. Oho, kepit on laitettu siihen ja... Aika näyttäväksi tää on saatu, jos täällä on syötykin jotain. Vai onko tää lasten leikkipaikka? Täällä on joku lapset leikkinyt sitten. Ois vähän... Täällä ois vähän... Tarjolla ois vähän keijua. Tarviiko joku keijua? Tarjolla olisi keijua. Jos sais olla keijua. Itse en tällaisia levitteitä käytä. Oho, kansikin siitä lähtenyt helvettiin, mutta ei se mitään, mutta tämmönen paikka. Ihan näyttävästi on saatu tällainen maja tehtyä tähän. Ja kesällä tää varmasti olisi kesällä ihan siisti olla tällaisessa. Mikä sen mukavampaa on kesälläkin olla. Näin. Tämmönen maja oli tähän nyt sitten kyhätty sitten ja mikäs sen kesällä, jos jonkun pressun heittäis vielä päälle, niin kyllä se toimisi, jos jonkun pressun heittäis päälle, niin kyllä se voisi toimiakin sitten. Mikä ei päästä vettä läpi, jos sateella on, niin se ei päästä vettä, niin mikä se siinä sitten kesällä, kesäkuumalla olla sitten siinä. Meni vähän hanskat pilalle, kun otti puusta kiinni.
Mut tämmönen paikka. Joo, mä jatkan tästä sinne kirpparille, kun se aukee kohta, niin pääsin kirpparille ja... Tällaista jännä kattella näitä maisemia täällä. Nää puut on niin isoja, tänne ei oo tullut lunta, täältä on lumet jo sulaneet, niin hieno nähdä näitä mestoja, vanhoja mestoja sitten näin. Näin ja kenenpäs, mikäs täällä on sitten, joku on tuonut penkkinsä tänne kauan aikaa sitten. Ollut täällä tämmönenkin. Penkkirotisko. Mutta tällaista. Mä jatkan täällä mettästä. Nyt sitten lähdetään sinne kirpparia kohti, että päästään kirpparille, kun se aukee. Mitäs se kello näyttää, katsotaas nytten. No ei se tähän videoon näy se. Wow, ei se kello näy tähän videolle nytten, kun se on sen verran, että ei se näy tota. Se on 11 tulee just. Joo, ei se ihan tähän videolle nyt näy, kun ottaa toi aurinko häikii. Auringon perkeleen valo häikii sen verran tohon näytölle, että ei sitä näytä, mitä kello on, niin ei se näy, mutta... Mutta ihan just se on... Oho, kamerakin menee miten sattuu. Ihan just se on tota... Ihan just 11. Muutama minuutti, niin sitten se on 11. Kirpparikin aukee, niin lähdetään sitten sinne kirpparia kohti. Pistetään nauhat niin, ettei nauhat lähde täältä lentoon. Mulla meinasi jo nauhat lähtee lentoon näistä. Noni. Tämmönen tapaus. Meikäinen tuli vanhoja mestoja samalla muistelee vanhoja kulmia, kun täällä ei ole pitkään aikaan ollut täällä. Sen jälkeen, kun mä en ollut enää mediapuolella kuntouttavassa työtoiminnassa mediapuolella, niin sen jälkeen mä en ole täällä käynyt oikeastaan ollenkaan. Moneen vuoteen tässä tullut mentyä, mutta nyt mä tulin meneen tähän ja kun tota... Kun ei kirppari vielä aukee, niin sitten tulin tänne, mutta täällä oikein tuuleekin, niin ei kuvattuu oikein hirveesti mitään, kun sitten taas röpisee videolla, se tuuli suhisee niin saatanasti videoon, ettei ääntä kuulu ollenkaan. Se vituttaa ihmisiä, että kun mä en oikein niitä tuulen suhinoita editoi mihinkään. Kun tuulee, niin silloin tuulee ja se sitten sumisee ja sille ei vaan voi mitään. Sitten ei puhuta mitään, ollaan ihan hiljaa. Ollaan mykkäpaska. Videolla sitten, kun se tuulee, niin sille ei voi mitään. Ja tämmöstä. Mä jatkan tästä matkaa sinne kirpparille ja katsotaan minkälaista, mitä sieltä kirpparilta löytyy sitten tällä kertaa. Joo. Tässä. Etenee sinne kirpparille. Muuten ihan hyvä ilma, mutta tää tuuli tekee vaan kylmäksi tän ilman tänne. Nollassa näytti olevan asteet, kun mä lähdin liikenteeseen. Joo. On tässä muistoja tästäkin tunnelista, että onko tunnelin päässä valoa, laitettiin joku, mikähän video sekin oli sitten. Mutta nyt mennään. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.